punainen. Hei, tässä on punainen Angry Birds ja tässä on hyvä sininen ja... Nee. Tänään me menemme... Mikä se oli? En muista. Goborg. Eli parkkiin. No niin, jatkuuko? Eli puistoon. Mitä haluaisit ensin kokeilla? Mennään tuohon. Ei voi mytä. Entä sinä? Entä sinne? Okei. Mä vaan ottaa. Okei. No niin, nyt menemme liukumäkeen. Oh. Täältä tullaan. Täältä tullaan. Nyt on teidän vuoronne. Nyt menemme soutuveneeseen. Noin. Minä laitan sinne vauhtia. Minun kädet vaan saa. Älä kuvaa muuta kuin minun käsi. Joo. No niin, otetaan. Seuraava laite. Nyt menemme vauvakeinuun. Näin. Jees, olet liian pieni. Olet liian pieni. Enkä ole poseesta. Apua! Apua, auttakaa! Ota! Pelastaa! Ei jätä paikalle! Nää tuli. Au! Mäkin haluan kyytiin. Olet liian pieni! Okei. Nyt menemme seuraavalle käseen. Mökkiin mennään! Okei. No niin, mä laske! No niin, nyt on minun vuoroni! Ja mä oon tylsää. Ai! Ai! Oh. Minä tulen! Ui. Tule! Nyt mennään mökkiin! Missä täällä on mökissä? Sieltä, josta pääsee sinne. Löysin sen! Tule! Näin. Olemme täällä. No, täällä on vähän inhottava. Mennäänkö ikkunasta ulos? Wow! Juhu! Päkki aina vaan. Päkki. Katso, olen oikein päin. Mä olen hyvä. No niin, oliko sinulla sininen Angry Birds hauskaa tuolla? Joo. Oliko sinulla mä? Mä oon halvaantunut, mä en pysty kävelemään, kantakaa mun. Okei. Hei, nähdään sitten.